Niin, blogihirmu Monttukuru näyttää nyt teille tällaista pientä opastusta apuohjelman käyttöön, eli tässä tapauksessa Holden Manageriin. Lähinnä näytän sitä, että minkälaisia ominaisuuksia tästä ohjelmasta löytyy ja että mihin tätä voi kaikkein käyttää. En puutu näihin mikä asennusongelmiin tai statseihin kai sen tarkemmin, että ihan lähinnä vaan näytän, että mitä jännää tällä voi tehdä. Eli tässä on nyt tää ikkuna, mikä avautuu, kun napsauttaa softan päälle. Täältä saa importti kädet sitten saada raksuttamaan tietokantaa ja muuta jännää. Aloitetaan suoraan, niin ei tee meitä aika ihan turhaan löpinä, eikä tästä videosta tule ihan päivän mittaista. Täältä vasemmalta saa valita, että mitä haluaa katsoa. Aloitetaan tuosta Reports välilehdestä. Eli siinä näkyy Player alias Monttukuru. Tää on ihan tätä blogiprojektia varten laitoin OnGameille tilin ja siellä sitten pelailen NL10 ja NL20 ja niistä sitten tarinoin tuolla blogissa. Eli tää report, tässä näkyy Heron statseja. Kun näkyy, tähän on aikamoinen litania näitä laitettu ja niitä saa erittäin paljon lisää. Täältä plussasta niitä voi räpsiä. Preflop, flop, turn, river, ihan 3-4 petti, ihan kaiken näköistä. Kaikki nyt ei ehkä ihan niin tähdellisiä ole, mutta aika tarkkaan kyllä saa omaa peliä tutkittu näitä kanssa. Eli täältä sitten valita, että millä tavalla haluaa tutkia näitä statseja. Nyt tässä on by stakes. Tarkoittaa, että tässä näkyy ihan sillä tasolla pelatut kädet. Et jos tulisi pelattu vaikka NL20, niin sitten tulisi tähän alapuolelle samanlainen rimpsu NL20. Sillä tasolla pelatut kädet. Täältä löytyy sitten toinen, mitä käytetään paljon. Positiokohtaiset statsit. Täällä voi sitten katsoa ihan miten on UTGstä, Good Offista, Napilta ja Lindeistä pelannut. Miltä statsit näyttää. Ja näistä voi sitten ottaa vaikka screenshottia ja postata johonkin foorumille, niin kokeneemmat pelaajat voi sitten halutessaan niitä katsoa ja kommentoida, jos näkee jotain oikein pahaa liikkiä siellä, mikä pitää ainakin heti korjata kuntoon. Mutta se tietenkin edellyttää, että niitä käsiä on sitten tarpeeksi, että minulla on tässä nyt 1500 kättä. Se ei ole vielä mitään. Sanotaanko niin, että siinä 10 000 kohdilla silloin voi jo vähän huomattavasti tarkemmin katsoa, että mitä ne statsit näyttää. Ja sitten kun niitä on 2-30 000, niin sitten ollaan jo aika hyvin jäljellä, että mihin ne sitten loppupelissä asettuu. Täältä kun ottaa tämän by stakes, ja sitten tässä alapuolella sitten näkyy kaikki ne 1517 pelattua kättä. Niitä voi täältä ylälaajasta sitten laittaa haluttuun järjestykseen. Tutkia sitten jälkikäteen, mutta täällä on tää Sessions välilehti täällä vasemmalla, niin tätä tulee käytettyä enemmän. Eli tässä näkyy se edellisessä sessiossa pelatut kädet. Kun muistaa aina täältä näpätä sen all. Muuten siinä näyttää niin kuin oletuksen vaan 100 viimeistä kättä. Näitä sitten voi jälkikäteen katsella.
kuin pitääkin, jos meinaa pärjätä tässä pelaamisessa, niin näitä joutuu kyllä aika pitkät ajat viettämään näiden käsihistorioiden parissa. Et se on yksi suurimpia hyötyjä, mitä tästä ohjelmasta on, että ne saa suoraan täältä vaikka kaksoisnapsauttaa jotain kättä. Niin, pitäisi tulla sellainen playeri tohon. Kunhan se sieltä latailee. Näin. Sitten siinä tää HUD-näkymä, Heads Up Display. Tää on ihan samanlainen, mikä näkyy siinä pelipöydässäkin sitten, kun pelataan. Näkyy nämä vihu- ja statsit. Täältä sitten vaan kuin mistä tahansa playerista soittimesta. Sen kun laitetaan tuosta Go päälle ja katsotaan, mitä siellä on tapahtunut. Ja voidaan stoppata plussalla ja miinuksella mennä eteen ja taakse. Sitten tässä on hyvä, kun näkyy. Tässä kun mennyt showdowniin asti, niin näkyy, mitkä on milläkin hetkellä prosentit. Niin kuin tässä nyt Hero vetää jo kohtuu kuollutta. Aika setup sinänsä. Paitsi että vähän pieni oli minun 3 pettiä. Mutta ei puututa siihen nyt. Mutta tässä näkyy sitten, kun lyö toho. Täällä vasemmalla ylhäällä näkyy potin koko. Ja siinä alhaalla sitten pottikertoimet suhdelukuna ja prosentteina. Helpottaa myös paljon kattomista. Tokihan oikeassa tilanteessa pelataan niin kuin sitä rangea vastaan, eikä just tätä tiettyä kättä vastaan. Sikäli nää nyt ei ole sellainen, kannata sellainen vertailla, että onko joku liike nyt just oikein, koska ei niitä vihuja ikinä voi sille oikealle kädelle, tai aika harvoin laittaa just sille tietylle kädelle. Mutta sitten siellä pelipöydissä on tää Hand History. Myös näkyy, se on vähän sellainen isompi laatikko siellä. Siinä näkyy muutama viimeisin pelattu käsi. Siinä on hyvä puoli, kun siitä napsauttaa jotain kättä. Tulee se käsihistoria siihen. Ja tästä pudotusvalikosta sitten, kun pelannut siinä pöydässä, niin toki niitä on pirusti paljon enemmän. Niin sieltä vaan valkkaa jonkun käy ja tohon kun laittaa täpään, niin ja sitten siinä käy niin, että kun session jälkeen tulee katsoa näitä käsiä, niin täältä löytyy tällainen Only Show Marked Hands. Siihen ruksi, ja sitten näkyy suoraan just ne kädet, mitkä on tullut merkattua siinä sessioaikana. Niin kuin näkyy, niin täällä on minullakin aika monen liuta kertynyt. Nää on sitten helpompi täältä kaivaa esiin suoraan ne kädet, mitkä just sillä pelihetkellä aiheutti ihmetystä, ettei tiennyt mitä tehdä. Toki niitä joutuu muitakin, kun ei niitä pelitilanteisikin jaksa tai muista tai ehdi laittaa kaikki sitä täppää, niin täältä voi sitten näistä laittaa vaikka tuon potin mukaiseen järjestykseen, paljon hävinnyt tai voittanut. Sieltä sitten katsella, koska tokihan nämä isoimmat potit kannattaa kaikista tarkimmin katsoa, koska niissähän ne suurimmat vuodot yleensä on, jos on. Toki niitä löytyy aina muitakin preflop-peleistä, huonoja kippejä tai korotuksia, mikä jää sitten ne potitkin pienemmäksi. Mutta näin niitä löytyy. Lisäksi tässä on hyvä tietenkin tässä managerissa, tuosta oikealla nappilla napsauttaa, niin voi ottaa vaikka tällaisen copy hands to clipboard, mikä hyödyttää siinä, että nämä esimerkiksi weaktyped.com, sellainen käsikonvertteri-sivusto, niin se ymmärtää niin kuin Holden Managerin käsihistoriat kaikki. Se vaan ottaa tuosta copy hands clipboard ja sitten pastellaan sinne tai liitetään sinne weaktitille ja konvertoidaan. Siinä on sitten se hyvä, että
Sitten se tulee sellainen kuin foorumille postattavaa kunto se käsi, ettei se ole vaan sellainen teksti. Hirmuinen läjä tekstiä. Ja se on just hyvä tässä Holden Managerissa, että täällä voi ottaa sen käden, koska joka sivustolla, jos ne on eri verkkoa, niin se on se käsihistoria erilainen kuin siltä itse tämän tietokoneen kannisesta niitä lähdet kaivamaan. Ne on niin eri muodossa, että siellä pitää olla aina sellainen eri siihen tiettyyn sivustoon erikoistunut konvertteri. Se on erittäin hankala, jos sattuu pelaamaan monella saitilla ja monessa verkossa niin kuin miekitteen. Niin on tosi hankala alkaa johonkin sinne tänne sivustolla aina laittaa sieltä copy-pastata, kun täältä saa ihan sivustosta riippumatta tämä Holden Manager muuttaa ne samaan muotoon. Täältä sitten vaan kopioida ja liitetään sinne. Onko nyt vaikka se WeakType ja sieltä sitten eteenpäin foorumeille. Ja tietenkin täältä löytyy nämä graafit, jos niitä haluaa ihmetellä tai kauhistella. Ja näitä käsiäkin voi filtteröidä täältä oikealta ylhäältä edit. Voi sitten katsella täällä esimerkiksi more filters, täältä löytyy vaikka minkä näköistä. Voidaan ottaa vaikka kaikki kädet, missä on nähnyt vaikka turnin. Sitten save and close. Sitten tää ohjelma hakee ne, missä on ne kädet, missä on nähty se vähintään turnia. Helpottaa sitten sitä. Voi tarkemmin tutkia siis sitä, miten on peli mennyt, koska tokihan tää 1500 käteen, niin kuin näkyy, niin mahtuu tänne hyvin paljon tällaisia, missä ei ole niin pelattu luonnollisesti yhtään, niin niitähän on turha katsellakaan. Mutta siinä on oikeastaan tämän ohjelman niin kuin nämä pääasiat käyttötarkoitukset. Se on nämä statsien kattelu session jälkeen. Session jälkeen näiden käsien tutkiminen ja sitten se HUDi, mikä näkyy siinä. Näkyy ne vihu ja statsit pelipöydässä. No turha vissi tätä sen enempää venyttää tätä videota, niin katsotaan, jos minä palailen vaikka noihin statseihin joskus tarkemmin, tai mitä jännää nyt sattuu tulemaankaan. Monttu kuru kiittää ja kuittaa.